我没想。Aika usvaisin näköinen sää. Mä ajattelin pitkästä aikaa kuota. Pitkästä aikaa maideen ja tällä kertaa eka kertaa ihan oikeesti sellaisen niin kuin maideen, millainen mun päivä ihan oikeesti on. Keikkapäivän siis. Mä käyn nyt suihkussa ja nyt mä rupean syömään. Mä juon tänään tämmöstä vihreätä teetä kuin Organic Mimosa, jossa on papaija, vadelma, ananas, ruusu ja malvan kukat. Mä oon ehkä vähän tea-addikti. Tai ehkä aika paljon. Mä juon vaan vihreätä teetä. Nyt on ihana aamupala. Mä syön ton. Wow, mikä jööti. Uunituoreita fanikortteja. Vähänkö siistiä? Näistä tuli kyllä tosi hienot. Näin järjestäytyneesti mä oon pakannut mun keikkakamat. Kauniisti vai mitä? Ja ne pitää sitten raita auto. Mun pitää lähteä itse asiassa tosi pian jo. Pitää ruveta äkkiä meikkaamaan. Nyt on pakattu. Nyt on meikattu. Nyt on kakattu. Kamat autoon ja kohti Poria. Miks sä painaa näin paljon? Sitten menoksi. Tää on maksettu mainos sponsorit by Sintanssi Anssi. Halusin vaan muistuttaa, että suuri vatsasta tunnis kilpailu on käynnissä meidän kanavalla. Osallistua voi vielä tähän sunnuntai 19.5. asti. Ohjeet, linkki alla. Tai tässä, tai jotakin. Okei, no niin, hei hei! Tässä sitä mennään, kuulkaa, kohti Poria. Matkaa on aika paljon tehtävänä, mutta mikäs sen mukavempaa kuin kauniilla kevätsäällä ajella. Paitsi ei nyt paista aurinko. Nyt on eka osuus ajosta suoritettu ja mä ajattelin pitää pienen paussin ABC:llä. Vessaselfie. Mä haluan lisää teetä ja ehkä vähän jotain lounasta, koska mun esitys alkaa 1:00. Mä oon perillä vähän ennen 12, niin mä en ehdi syödä siinä välissä. Mun pitää itse asiassa syödä nyt jotain ja mä aion valita jotain terveellistä. Pikkuporkkanoita tai tanskuja, mut sit tässä on vähän jotain tuhdimpaa. Niin tää näyttää kivalta. Otan ehkä tän. ABC, voisitko vähän petrata sun teevalikoimissa? Musta, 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 vihreä, musta, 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 musta. Sit noi on rooibosta. Vihreä teet on vaan yksi vaihtoehto ja se ei oo mikään makunen. Hyvää! Täällä on niinku nuudelia sisällä. Toihan on tulista. Kiva. Kerrankin mä onnistun ostaa jotain hyvää. Sitten vähän juotavaa. Wuhuhu! Mä meinasin ajan mäyrä koiran päälle. Koira selvisi hengissä. Onneksi. Tosi hyvä tää on telline. Joo, no niin. Ehkä mun ei kannata hirveesti ajaessa kuvata. Hei, sori! Mitä? Joko ollaan kohta perillä? Ei oo enää kauaa. Okei. Sitten tullaan Poriin. Täällä sitä ollaan. Pori. Tuolla on käynnisty juuri Rambo Staffin temppukoulu. Itse asiassa saiko skeitata? Mulla on ehkä ihan pakko katsoa vähän. Tässä on mun backstage. Kamat on kerrottu tänne sisään ja mun esitys alkaa
50 minuutin kuluttua, niin nyt mä rupeen vielä vähän tälläämään, laittelemaan nukkeja paikolleen ja muuta. Tää on aika iso kauppa, koska täällä on tosi paljon jengiä, tosi hauskaa. Aivan mahtavaa, että teitä on saapunut näin paljon tänne kauppakeskus Puvillaan. Ja nyt aloitetaan show. Terve! Hei! Ja puhalla. Kattokaa, ketä mä löysin. Kato. Kuka on hän? Oossa. Hän on niin kaunis, hän on kuin leijona, hän on kuin leijonan harja. Ootteko te esiintymässä täällä Puvillassa? Kyllä. Mitäs, ootteko te, oliko se koirien joku? Kontaktikoirien tokoryhmä. Kontaktikoirien tokoryhmä. Mun täytyy varmaan tulla kattoon. Eetu, voitko tulla mulle töihin? Voidaanko ruveta keikkailemaan yhdessä, Eetu? Joo! Kuulitteko? Mitä? Eiks vaan voida? Joo! Meillä on sopimus! Meillä on sopimus! Huhu, nyt on eka keikka takana. Sitten toista putkeen. Ah, mä en kestä noit kaikki ihania pikku ötököit, mitä täällä on. Mitäks sä tuohon laulan kuule? Kiva rampaa! Kiva rampaa! Ui, miten taitava! Minkä biisin sä aiot vetää? Haloo! Mitä? Älä häiritse! Mä yritän keskittyä valitsemaan täydellisen luotosta sitsiä! Meillä alkaa keikka ihan just! Ei kiinnosta! Älä viitti! Hei, minkä biisin sä aiot vetää? En mä tiedä. Ehkä sen. Ei, sä et vedä sitä! Mitä jos sä vedä? Sä et vedä sitä, lapset pelkää! Pelkää? No, kyllä pelkää! Se on mun isoin hitti, jo 10 miljoonaa kuuntelukertaa! No se on ihan totta! Äläkö, lopeta se sipsihommat, sun sormet menee ihan rasvaan! Katso syvälle silmiini! Mitä näet, idiootin? Mun sydän menee ihan sekaisin täällä. Arvatkaa mitä tuolla on? Siellä on minipossuja! Kimmo, minkälaisia lemmikkejä nuo minipossut on? No ne on ihan hienoja lemmikkejä, koska ne on kaikki ruokaisia, niitä on helppo hoitaa, mutta ne on erittäin itsepäisiä. Ajaa. Ja ihan hetken mielijohteesta en suosittele kenellekään possua, koska minipossukin on sika. Niin. Eli onko niillä sikamaiset käytöstavat? On. Ette ikinä uskokin, että mä löysin. Tässä on Leila ja hän on mun partiojohtaja 20 vuoden takaa. Tässä on 90-luvun lopussa. Ollaanko ne niin vanhoja? Ollaan me niin vanhoja. Onpas ollut kivaa. Ei voi muuta sanoa. Tämmöstä glamouria mun elämä on. Mä oon ite itteni äänimies, roudari, autokuski, keikkamyyjä. Kovaa työtä! Ja noiden laukkujen rajaaminen ympäri Suomea aiheuttaa sen, että mä oon ihan mustelmilla. Mun jalat on aina ihan hirveen näköiset, siksi mulla pitää aina olla hirveen paksut sukkaus, koska mun jalat näyttää siltä niin kuin mä olisin joku ihme roller derby muija. Miks Anssilla on noin idioottimaiset vaatteet? Me esitettiin se prinsessanumero. Niin! Sitä taitsi nää tykkää näistä! Anna mun kaikki kestää! Mä luulin, että mä pääsisin lähteen kotiin, niin mun hajosi just mun kaiuttimesta toi kahva. Onneksi mulla on mun Leatherman mukana. Mun tää vaan ruveta korjaamaan. Oho, en mä ehkä tätä puukkoa tarvitse. Pitää vähän opetella tän käyttöä. Se toimii! Vitsi!
Mä oon niin MacGyver. Noin. Hähä. Wow, olipa aivan mahtava päivä. Aivan jotenkin... Mulla on niin iloinen mieli. Mä en tiedä, toi oli jotenkin poikkeuksellinen kauppakeskustapahtuma. En mä ennen nähnyt tolle, että kauppakeskuksen rajataan niinku alpakoista iguanoihin. Tiedätkö? Elukoita ja... Kaikki oli niin ihania. Voi että mä rakastan eläimiä. Mun on ehkä pakko saada sellainen fretti. Se oli niin ihan. Onks kellään mitään kokemusta freteistä? Kertokaa. Kertokaa muutenkin, että mitä lemmikkejä teillä on. Ois tosi kiva kuulla, että minkälaisia erilaisia lemmikkejä ihmisiä yleensä on. Onks koira yleisin? Mitä elukoit teillä on. Nyt mä tässä ajelen sitten kotiin. 3 tuntia ajoa, sit mä oon himas. Mä lähdin aamulla 8:00. Mä tuun kotiin illalla 8:00. 12 tunnin työpäivä. Ja mä en oo ehtinyt syödä mitään. Paitsi sen ihanan wrapin. Kuunnelin. Tuo mulla täällä. Banana! Banana! Kotona ollaan. Ihanaa. Nyt mä aion vaan laittaa keikkakamat paikalleen ja syödä iltsikkaa. Ehkä käydä saunassa. Ehkä kuvata yhden TikTokin, koska mä tän automatkalla tosi hyvän idean. Mut kiitti kun katsoit tän videon. Peukku ylös jos tykkäsit. Peukku alas jos et. Nähdään ensi videolla. Moi!